sylinteri, seinät näyttää hyvältä. Seuraavaks mä puran bensajärjestelmän tästä pois. Jos et tiedä tarkalleen, mistä rupee vuotaa. Ja otat vähän isomman suhtilan, niinku tossa. Tässä sylleri laittaa konttiin. Vähän mallailla. Ostakaa joku noin bensavärineet pois. Kyllä tästä tulee paljon helpompi ensi kesäksi tästä järjestelmästä. Äijällä on kyllä toi mutterisormi hallussa. Tää syyläri kyllä painaa aika paljon. Sitten jos tän täyttää veden, tää painaa enemmän. Hetken pohdittua, niin päätin, että haluan. Ja millä säästöt rahaa, koska nämä maksavat jonkun verran, niin on se, että kun... Täysin tämmöisen. Vitsi vaan, hienoa. Tosi jännittävää. Paksu. Tällöin kyllä. Tää on hirveä. Taisi näyttää ihan saakelin paksulta. Niin. Tää miten satamasta on musta. Mut se on just tossa heti pohjassa, että onko se nyt sitten just, jos sinne on etanoliin mennyt. Niin voi. Kato ihan öljy tänne takana. Niin on. No. Sä hyvin sä tyhjäsit sen öljy. Hoppaata nyt kovempaa. Mä oon tottunut vanhoihin Nissanin moottoreihin. Fossiilimoottoreihin, niin ne ei oikein... Nyt tipat. Niitä ei uskalla hakata. Niin kuin minun jaa. 30 vuotta vanhoja rautalohkoja, niin en mä uskalla niitäkään hakata. Ne on jäänyt sama Nissanin modi päälle. Onne. On se ottanut taas. Onne saanut. Mutta onks tää nyt paha? Ei tää näytä ei kyllä pahalta. Ei se ihan paha, mutta kyllä ne vaihtoo, niin menee. Joo, mennään vaihtoon. Ei ne oo tasaisesti. Se on jotain kiertänyt. Peruskulmaa. Ne ei oikeesti tummat, mulla oli paskaset kädet, niin ne näyttää vähän pahemmat mitä ne on. Niin, hirmu pahat tekee. No, mutta on kuitenkin vissi ihan normaalia. Joo. Nyt on liisa purettu osiksi. Oli vähän hässäkkää ja kädet täynnä, niin ei purkua saanut kuvattua ihan niin paljon, mitä olisi välttämättä halunnut, mutta tota... Sylinteri, seinät näyttää hyvältä. Ei tää nyt tarkenna, mutta luottakaa nyt siihen, että ne näyttää oikeesti tosi hyvältä, että siellä on tota huonoa siellä, että näkyy vielä, eli ei oo juurikaan kulunut ja tosta puuttuu laakerit, että ette ihmettele taas laakeripinta. Niin, mennään itse laakereiden luo. Laakerikunta, aika lailla kaikki laakerit oli tän näköiset, tos nyt on vähän likaa, mut siis härin tuskin juuri mitään pientä normaalia kulumaa. Eipä mitään hälyttävää. Eli seuraavaksi kiilotetaan kampiakseli ja laitetaan uudet laakerit sisään ja uudet takakannen divarit ja stefat ja mitä nyt kaikki tollaset pikku oheisjutut kuntoon. Ja sanotaan näin, että en mä tiedä yhtään mitä enempää mä tästä teille höpöttäisin muuta kuin, että hyvä näitä on purkaa opetella. Joo, eli kiitokset Tonille, että kävit auttamassa. Paljon nopeammin pääsin eteenpäin. Oisin varmaan purkanut jopa ehkä 4-5 tuntia kauemmin, jos se tois ollut apuna. Mukava saada jeesiä näihin hommiin. Vaikka kuinka yksinkertainen moottori olisikin, niin kyllä mä mieluummin pyydän aina jonkun pätevämmän ja ammattilaisen apuun. Niin oppii sit itekin kaikkia pikkukikkoja tällaisia, mistä ei tiedä vielä. Mä en tiedä mitä mä tässä kohtaa oikein sanoisin tai kertoisin teille muuta kuin, että seuraavaks mä puran bensajärjestelmän tästä pois. Kuvataan nyt sekin, kun jengi tykkää ilmeisesti katsoa paljon sitä, kun tehdään asioita. Tässä on muuten meikäläisen lempipihit, AM-pihit, ei oo oikeesti AN-pihit, mutta toimii näihin ihan törkeen hyvin. Tässä on mun AN-pihti kakkonen. Näillä mä pärjään. Jos teillä on ylimääräisiä, niin voin ottaa vastaan, mutta mä pärjään näillä kyllä hyvin, että ei mulla ole mikään pakollia tarve saada mitään AN-nippua. Tää on liian pieni. Mä tarvitsen ne AN-työkalut. Mä etin jonkun lenkkiavaimen ja viilaan siitä hyvä. Välikommentti. Jos et tiedä tarkalleen, mistä rupee vuotaa, mutta sä tiedät, että rupee vuotaa, ja sä et tiedä, mihin asti, tai mistä se menee niin maahan tarkalleen, niin otat vähän isomman suppilan, niin kuin tossa. Tää on meitsi keräily. Säiliö. Saas olla oikeesti noin jäykkä. Tästä saa hyvän pätkä. Tässä sylleri laittaa konttiin. Vähän mallailla, että miten meillä on täällä valmiiksi tilaa ja paljon pitää muuttaa mitäkin. Jos mulla olisikin linjat noin päin, näyttää aika tyhmä. Ostakaa joku noin bensavärineet pois, niin mä saan tilaa.
Kyllä tästä tulee paljon helpompi ensi kesäksi tästä järjestelmästä. Ei oo enää niin tiukkoja ahtaita. Apaikko. Aika tiukkaa tää E85. En tiedä mitä paikalliset Liipolas sanoisit. Minkä arvostelun tää 85 saisi lasolin ja tippaleivän rinnalla. Sitten ei oo enää kun toi siirtopumppu ja noin loput. Toi on onneksi nelonen. Mikä on nopea kaupassa? Mut puuttuu nelonen. Missä sä oot oppinut käyttää sormia noin hyvin? Näissä tiukuis välissä. Silloin kun ne, jos siis mekaanikot puhuu toisilleen. Äijällä on kyllä toi mutterisormi hallus. Sitä mä meinasin. Mä vaan tiputan ne mutterit, mä en edes ota niitä muttereita pois. Joku jakso suunnitella tänkin on kivasti. Tähän lähtee ihan tästä pakettina. Pois. Ne ei ollut prikkoja mitä justi. Mä tarvitsin 10 lenkki. Mulla oli tuolla erittäin hidden maan. Koska mä katsellaan johtoja, mun mielestä ne ei näytä hyvät. Ellei oo hienot johot, mutta kuitenkin mieluummin piilottaa nää kaikki. Tämähän nyt oli niin hyvin piilossa, että mä en edes tajunnut, että se on täällä. Tää on oikeesti täynnä. Mä nyt pistin vielä ton tankin hetkeksi tohon takaisin äsken. Et pääsen vähän mallailemaan. Miten toi nyt mahtuu tonne tää syyläri? Tää on melkein kuin tehty. Korkeuden puolesta tää on hyvä. Paitsi että tää syyläri kyllä painaa aika paljon. Sit jos tän täyttää vedellä, tää painaa enemmän. Mä en oikein haluis painoa hirveesti tänne taakke. Tää vois olla tässä aika. Ottais vähän tavaraa alta pois. Ois tosi hyvä. Tässä olisi mahdollista ruuvatakin ja täyttää vielä tuota perää. Ihan hyvä kulma. Paitsi että tää mistä tää syyläri on nytten, niin mullahan menee tossa keruusäiliöt ja kaikki linjat ja kaikki. Mutta tää ois kyllä ihan sika hyvä. Saisin tuolta tehtyä kiinnikkeet tälle, ettei jos missään pääspaarissa tai missään kiinni vaan korisin. Et jos pääspaari hajoo, niin se ei vaikuttaisi tähän syyläriin tai mihinkään. Se olisi täydellinen, jos syylärin tavallaan se pohja, eli kennot alkaisi tästä ylöspäin. Tästä niinku suoraan kulmassa alkaisi ne kennot tai ne rivit. Ja se ylimääräis toppasi johonkin toho. Mut nää on ees, eli tässä on keruusäiliö, siirtopumppu, linjat menee tossa. Mut voi saakeli, kun se olisi hyvä paikka tuohon. Mikä tietysti vaatii sen, että pitäisi luopua noista vanhoista pumpuista, mitkä ei ole hirveän vanhoja. Nuo linjatkin mä oon just tehnyt tyyliin vuosi kaksi sitten. Eli tässä ostaa kaikki tankin sisäiset tavarat ja sit mä saisin nätisti tehtyä sen silleen, että tästä pari linjaa menisi suoraan tonne takaseinään. Suoratin vaikka tohon kiinni, se iso suoratin. Se olisi vaan tosi simppeli ja yksinkertainen. Sitten tietysti tästä lähtis nää pois eestä kans. Mä saisin veden tyyliin vesiputket tosta. No, tässä on nyt niinku kaksi vaihtoehtoa. Eli joko mä jollain tapaa saan ton toimii tossa, mut mä en millään haluis laittaa painoa hirveesti taka-akselin takapuolelle. Mä koitan pitää painon akseleitten päällä tai sen sisäpuolella. Se on vaan mistä mä tykkään. Jotkut tykkää, niillä on tankki pääspaarin sisällä ja niillä on vähän enemmän painoa takana, niin tulee sellainen hyvä heiluriefekti ja voit sitten heittää perää kevyemmin tai jotain näin edespäin. Mutta kuitenkin kaksi vaihtoehtoa. Saan toimimaaton nykyisellä polttoainejärjestelmällä. Käytän aikaa ehkä viikon suunnittelua, että miten saa hyvät kiinnikkeet, miten saa vesilinjat vedettyä fiksusti. Toisaalta menee myös muutama päivä aikaa suunnitella siinä, että tulisi tankin sisäiset kamppeet. Se, että kumpi näistä kahdesta vaihtoehdosta on nyt parempi, se, että mulla tulee tankin sisäiset pumput, keruusäiliöt ynnä muut, vai ulkoiset, niin parempi vaihtoehto on se, että ne olisi tankin sisällä. Mä saan silloin pidettyä painon täällä. Mä saisin tohon paljon enemmän tilaa. Mä saan myös syylärin silloin syvemmälle. Ja se ei ole niin riski, että se syyläri jää liian taakse. Nyt kun mä oon tässä höpötellyt itekseni 3 minuuttia tästä asiasta, niin mun mielestä se on aika päivänselvä ratkaisu, että mun on ei oo pakko, mut helpoin on, mä nyt vaan ostan ne, mitä sinne tankin sisälle tulee ja tosta vanhat kamat veks ja toivottavasti joku ostais ne, niistä saisi vähän rahaa takaisin. No mikä estää, miksi sä menee vaan kauppaa ostamaan, niin aika kalliit, ne on tosi kalliit. Mä avaan ekaks Facebook Marketplaceen ja sit pari Facebook-ryhmää ja jos löytyis käytettynä. Ei haittaisi yhtään, että olisi käytetty CFC unitti tai joku sen tapainen. Katsotaan mitä mä keksin.
No onko se ihan tiukka hinta, että mulla on tota ihan riihikuivaa käteistä, tai siis kohta riihikuivaa käteistä, että onko se yhtään halvempi? On mulla heti maksaa se, ei tarvii mitään, niin on mulla tässä niinkö koko aika tässä just lasken paljon, mutta tässä kyllä tää näyttää siltä, että on mulla ihan tarpeeksi. No pitäisikö mun nyt sit tulla heti hakee? Paljon oli? Okei. Okay. Joo, ei oo hintaongelma. Joo, mä käyn tosta Prismon kautta, mä käyn palauttaa pari pulloa, niin mä tuun siihen suoraan. Tehdään kautta. No niin kuin aikaisemmissa klipeissä selittelinkin, että mulla on vähän ongelmana se, että tässä tankin sisällä ei ole mitään muuta kuin vaahtoa. Ja pumput kaikki on ulkopuolella. Ja se on ongelma. Mutta sain ongelman ratkaistua alustavasti siten, että osti tällaisen. Ja tästä kiitos kuuluu Jäntin Tuomakselle Finnectorilla. Erittäin hyvää palvelua jälleen kerran, kuten aina. Suosittelen kaikille ihan rehellisesti. Jos haluatte niinkö... Sori nyt muille Finnectorin niinkö työntekijöille. Mä en tunne teitä enkä asioinut teidän kanssa. Mä oon aina asioinut Tuomaksen kanssa. Niin sanotaan näin ihan rehellisesti, että jos te haluatte asiakaspalvelijan, joka on niinkö jalat maassa realisti. Te menette ja sanotte, että mun budjetti on tällainen, mä tarviin tällaisia, mä en tiedä mistään mitään. Niin se kyllä neuvoo ilomielin ja sillä on hyviä ratkaisuja. Se ei tarjoa sulle heti ekana sitä kaikista kalleinta, koska sinne on järkeä niinkö monessa muussa paikassa moni saattaa tehdä. Kiitokset taas sinne Tuomakselle. Sieltä tuli napattua tällainen mukaan. Otamme tämän tästä ja se menee tohon ja sitten pumput ja kaikki sinne ja rupeaa mahtumaan. Seuraavaksi seuraa erittäin jännittävä työvaihe, nimittäin tämän tankin päällisen irroitus. Jännitys tiivistyy. Mitä haju kummin päätä nyt kannattaisi tonne laittaa? Tosta varmaan tankataan. Tai ehkä parempi laittaa näin päin. Taas joutuu laittaa väärinpäin. Tuntuu, että kukaan ei saa sitä niinkö oikeinpäin tonne ikään asennettua. Kyynel. Tää ei mahutten. No niin, sit sellainen pro tip säästövinkki kaikille. Älkää oikeesti uskota tätä. Tää on niin tyhmä juttu, mä sanon. No joo, tämä on vitsi puoliksi, mutta vaahot suositellaan vissiin vaihtamaan vuoden välein. Mä en oikein ymmärrä miksi, koska mä oon nähnyt laadukkaat vaahtoja, millä ollaan ajettu hyvin monta vuotta, eikä ne ole mennyt miksikään. Et kai se on enemmänkin laatua merkki kysymys, mutta kuitenkin itse asiaan, millä säästät rahaa, koska nämä maksavat jonkun verran, niin on se, että kun sä laitat nää tonne tankkiin, niin tässä nähdään sävyero, että on tästä. Voi olla, että kamera nyt vähän huijaa värejä, mutta tää on tästä aika punainen. Ja sit se vähän menee oranssimmaksi koko ajan ja se menee tänne ylöspäin niinku keltaiseksi. Eli jos haluat säästää vähän rahaa ja ajaa pitemmän aikaa samoilla vaahoilla, tämä nyt kerkesin jo laittaa tänne, mutta niin teette silleen, että älkää ajako ikin täydeltä tankilla, vaan ajakaa puolelta tankilla tai vähän yli puolen tankilla, niin sit saa jossain tässä. Niin oikeesti teidän vaahothan ei kulu tällä alueella. Niin sitten kauden jälkeen tulee uusi kausi, niin käydätte ylös alas. Teillä on ihan uudet vaahot, koska se polttoainehan on taas täällä. Taas säästätte muutaman pennin. En mä tiedä, onko se oikeasti fiksuu tehdä silleen, mutta meikä tekee ainakin. Säästö alkaa ässällä. En mä näe mitään logiikkaa tai syytä, miksi se ei toimisi. Mitä siinä voi olla huonoa? Onko se niinkö sitten, tää on ollut niin kauan kuivana, että nyt sitä ei enää voi kastella? Mä ei se kuulosta hirveän hyvältä. Mä veikkaan, että tää toimii ihan yhtä kauan kuin koskematon mäkkärin hampparikin. Siihenhän ei tuu hometta ennen kuin siihen kosketaan. Ja tää on nyt koskematonta polttoaineelle. Heittomerkeissä. Mut kaikki mitä mä höpötän, niin käyttäkää maalaisjärkeä. Ei nyt ihan kannata tosissaan ottaa kaikkea, mut siis mä oikeesti teen silleen, että tää menee, kattokaa vaikka, tää menee nyt ylös alas tonne.
jos ette usko. Ei kun ei mekkä, ei kun nyt se menee. Niin, ettes tiiätte. En mä näe syytä, miksei se toimisi. Ja se, miksi nää kannattais vaihtaa, on se, että tarpeeksi kauan, kun nää altistuu esimerkiksi etanolille, niin nää vissiin niinkö sulaa tai jotain, ja sit niitä tulee sellaista mömmöä, muusia, pilttiä, niin sen takia ne pitäisi vaihtaa. Ja miksi nämä vaahot on tuolla, niin on se, että ei höylysky polttoaine ja se räjähdysturva. En minä tiedä. Mä tiedän vaan, että sä ottaisin, että se ei höylysky ja se kannattaa olla se vaahto siellä. Niin mä pistän nämä nyt ylös alas, koska mä voin. Kertokaa mulle, miksi mä en saisi tehdä näin. Ehkä kerkeätte vaikuttaa. Tää voi olla yksi harvoja asioita, mihin te voitte oikeasti voitte muuttaa mun mielen, mutta niinkö. Mä teen mitä mä haluan. Tehkää te mitä te haluatte siellä sohvalla. Mä teen täällä tätä. Hetken pohdin, että haluanko bensomittarin vai en. Hetken pohdittuani päätin, että haluan. Tää on vaikeet, kun mä joudun pitää kameraa sikalähellä. Eli kuten olin sanomassa, haluan bensomittarin ja löysin tällaisen. Toimiva setti, toimii tossa. Tässä on vaan yksi ongelma. Tää on vähän liian iso, tää ympärihalkasia. Tohon nuken jutskaa. Niin mä kokeilen, jos mä kaventaisin tätä, niin sit mä sain sitä mahtuu ja taas, niin sanotusti, taas säästy satanen. Uusia valmiita ja polton hyvin osia sais kans, mutta sanotaan näin, että jos mä senkin verran säästän, niin se on ihan hyvä säästö. Katsotaan nyt, että miten tällainen muovi lähtis. Millä tätä nyt lähtis työstä, että tulis mahdollisimman hyvä pyöreä ja näin edespäin. Mä nyt koitan kuvata tän pätkän täällä mun. Tää on mun yksi parhaimpia kameraständejä, mitä mulla on. Tässä on joka, aina kun mä vaihan niinkö joko osoittaa tonne tai tonne, niin se kamera on eri suunnassa. Sen takia, että mä saan mahdollisimman paljon eri kulmista kuvattua. Niin tossa on mun kettosorvi. Kello on niin paljon, että nyt ei voi ulkoistaa tätä hommaa. Enkä mä nyt ehkä näin pientä hommaa kehtaiskaan. Eli miten teet oman kettosorvin? Otat milkkarin poran. Siihen tällainen dremelin pää. Mulla on spanielman dremelikin, mutta se on vähän liikaa. Sit tulee sellainen perunapelto. Kyllä te tiedätte. Niin ei, tämä ei ole tässä kovaa, tämä on aika löysällä tässä. Tämä vaan vapauttaa multa yhden käden. Niin, se on nyt tässä, roikkuu tukemassa, toistan uudelleen, ei ole puristuksessa tämä kone. Sitten mä laitan tämän tälleen ja aika täydellinen. Priima. Sitten jännitys tiivistyy, että käyks tää edes tohon. Siis tämähän voi olla, että tää kaikki mitä mä just tein oli ihan turhaa. En mä nyt jaksakaan omaa naamaa vielä alkaa kuvaa. Otetaan täältä tää tankkipalikka. Tää on vähän vaikeampaa yhden kerran. Laitetaan tolle ja toi holleelle. Nyt jos tää vaan menis tohon. Oho! Aika hyvin istuu. Saisinko mä tätä jalon pidettyä systeemiin? Pyörii ihan ok. Ei liiku ees taas. Ei oo niinku ei oo väliä. Aika kova. Toimii. Nyt vaan tivarin väliin ja ruupataan se kiinni. Taas niin, siinä se nyt on. Tuli ihan helvetin hyvä. Voisin kyllä vielä hioa ja tässä oli kaksi ruuvia vähän liian lyhyitä, mutta mä en tiedä, nyt tulee ainakin tehdyn tuntunen, jos tää jättää tällaisessa. Tajusin juuri hauskan jutun, lisään sen seuraavaan klippiin. Noniin, taas on yksi ongelma selätetty ja ollaan askeleen lähempänä tavoitetta. Siihen päivähän siinä meni tusatessa. Tai päivä ja päivä, siis tunteja töiden jälkeinen pieni talli-ilta. Mutta sitten enää vaan tonne vesilähöt ja syylärin kiinnikettä ja kaikki. Ja sitten kun kaikki on valmiina ennen muuta, sitten tää lopuksi vielä vedetään freesiväripintaa. Se on vähän kulahtanut ja sittenhän niin peltinen tuli seinä ja kaikki. Nyt kaikki on todella helppo tehdä, kun on avonaista. Ihan tyhmää tehdä nyt tässä kohtaa mitään seinää vielä tuohon
tohon eteen häiritsemään, kun nyt pääsee käsiksi kaikkea todella helposti, saa tehtyä siistimmin. Joo, eli sitten ei muuta kuin enää seuraavaksi vaan suunnittelee tähän syylärin kiinnikkeitä ja se, että miten päin nyt tulee noi linjat, tuleeko ne sisäänpäin vaan ulospäin noin vesilähdöt tuosta syyläristä. Ja sitten saadaan kiinnikkeet tehtyä, katsottua se reitti ja sitten siirrytään siitä taas ulommas. Että aloitetaan tavallaan kaikista syvimmällä olevat asiat, eli puhun syvimmällä, takakontin syvimmällä. Nyt on bensapuoli periaatteessa ok, linjat enää. Sitten vaan vesilinjat, syllärilinjat, päspaari. Sitten kun kaikki on kiinni valmis, väri päälle, uudet pellit tai niinku tuli pellit ja tälleen. Siinä järjestyksessä tähän, niin tulee sitten hyvä. Itse tehdyn näköinen, vähintäänkin jos ei muuta. Mut joo, katsotaan millä tuossa tulee. Tarkoitus on tehdä hyvä, hieno, siisti ja halvalla. Ainakin onnistuu se, että me tehdään halvalla. Eli tavallaan mitä tarkoitetaan halvalla on se, että ei osteta huonoa ja halpaa, vaan ostetaan mikä on siis maalaisjärjellä. Maalaisjärjellinen budjetti. Esimerkiksi tollainen levy, minkä mä nyt tohon ostin. Mä mietin, että olisiko sen voinut tehdä itse. Ois. Siinä olisi mennyt päivä kaksi tehdä se ja suunnitella ja tälleen. Se oli vaan fiksumpi, että ostaa valmiina. Siinä on oikeat kierrät, kaikki mitä mä tarvin, siinä on valmiina. Mä saan suoraan ne sähköläpivientijutut ja kaikki. Eli se kannattaa ostaa. Sitten on paljon asioita, mitä mun ei kannata ostaa. Esimerkiksi toi polttoaineen korkeustaso, anturi, paljon mulla on bensaa. Niin olisiko mun kannattanut sitä ostaa vai käytänkö tunnin siihen, että mä viilailen ja saan sen istumaan sinne pikku modauksella. Niin se kannattaa taas tehdä itse. Maalaisjärjelle mennään budjetin suhteen, että mitä kannattaa maksaa ja mitä ei. Ilman, että niinkö tingitään laadusta. Kyllä te tiedätte, mitä mä tarkoitan. Näitä osia voisi ostaa 10 kertaa kalliimmalla rahalla ja ne toimis ihan yhtä hyvin ja sä et hyödy siitä mitään. Periaatteessa. Ei olla sillä tasolla, että hyödyttäisi siitä mitään. Sä voit vaikka vetää titaanilla kaikki pultit ja se auto on kevyempi. Hyödyks mä siitä mitään? En. Joku jännä tuli aika mieleen, Rintanen tai Heinonen. Voisiko ne hyötyä siitä? No auto vähän kevyempi ehkä. Mä en oikein jaksa hirveästi speksailla. Se on kivempi vaan niinku tehdä ja saada asioita aikaiseksi. Niin. Sori kun kuuntelitte minun jauhantaa ja jatkamme taas. Tekis mieli sanoa seuraava video, mutta en mä tiedä. Ehkä tästä tulee vähän pitempi video.